Nyt meillä on, uskokaa tai älkää, diili tässä. Häntä ei kyllä uskoisi samaksi koiraksi. Pitkä turkkinsa on kadonnut ja hän asuu nykyään täällä navetassa näiden muiden koirien kanssa. Hän on muuttunut tosi paljon ja hän on aina ennen ollut semmoinen tosi oman tiensä kulkeja. Nykyään hän on tosi paljon sosiaalisempi ja täällä häntä sai rapsutella ja vaikka mitä. No moikka! Ihan mieletön muutos. Tän tuli tosi sosiaalinen. Hän oli käynyt vähän huonosti ja hän oli saanut hevosen kaviosta päähänsä ja oli aika vakava vaiva, mutta hän on parantunut siitä tosi hyvin nyt jälkeenpäin ja sen takia sitten muutti tänne sisätiloihin. Mikä koira hänestä on kuoriutunutkaan? Ihan upea. Oh, yeah.